on sovittanut Leila Laitinen ja ohjaajana on ollut Tuula Silva. Tämä urheilutanssi, jossa on hyvin paljon meidän voimistelua, että näitte siinä melkoisen osan lajeja, mitä voi harrastaa. Tämän me esitimme Pohjois-Suomen suurkisoissa Oulussa menneenä kesänä siellä avajaisissa. Siellä esiintyi Lappi, Kainu, Pohjois-Pohjanmaa ja Länsi-Pohja omalla esityksellänsä avajaisissa. Ja meillä oli tilaisuus tehdä kooste pohjoisen, eli koko Lapin osalta ohjelma sinne, ja se oli tämä ohjelma. Ja tämän ohjelman oli tehnyt Marja Kurkela, Mari Anttila ja Mari Oksman yhdessä, ja musiikkina oli Spring Fever. Karhun syntymäpäivät, varmasti muistatte minkälainen se oli. Sen oli ohjannut Oini Talo ja Terhi Niska. Ohjelma oli Anneli Pietilän ja tämä ohjelma esitettiin siellä suurkisoissa äiti-lapsi-ohjelmana. Meidän seurasta meitä oli kolme äitiä ja lasta siinä, mutta me katsottiin, koska nämä tytöt niin hirveästi tykkäsivät tästä ohjelmasta, niin se oli kivempi antaa heidän esittää, että saisivat karhut viettää syntymäpäiviä, että muutkin eläimet suuremmalla joukolla. Sen verran kertoisin näistä suurkisoista vielä, että 1990 vuonna on Suomen suurkisat Helsingissä. Pirkko mainitsi siitä jo puheessaankin. Ja tämä tapahtuma on koko Suomi ja tämä tapahtuu Helsingissä. Nämä menneet suurkisat olivat vain siis Pohjois-Suomen suurkisat, mutta nämä on sitten valtakunnalliset suurkisat, joihin me taas lähdetään suurella joukolla ja aloitetaan harjoittelu sitten niiden ohjelmien osalta. Sinne on tarkoitus todellakin, että 100 000 lasta osallistuisi niihin suurkisoihin. Ja voitte kuvitella, että kun me muralaisetkin piipotamme siellä pitkin ja poikin, niin siellä on varmasti lausunut. Ja nämä Suomen suurkisat pyritään tekemään vertaansa vailla olevaksi tapahtumaksi, jonka ohjelmassa on muun muassa kymmeniä maaotteluita ja maailmankisat. Mukana 60 lajia ja 40 kansakuntaa. Tarkoitus on järjestää suurin Suomessa koskaan nähty urheilutapahtuma.